Arvoisa herra puhemies! Vielä sähköasiaa sen verran, että ainoa tapa päästä tästä kurimuksesta ulos on todellakin rakentaa Suomeen lisää sähköntuotantokapasiteettia. Minun on mahdoton ymmärtää ja tuntuu todella pahalta tämä Suomen lähihistoria energiantuotannossa. Me olemme hukanneet valtavat määrät mahdollisuuksia. Otan sen vesivoiman ensimmäisenä. Miksi ei Kollajaa ja Vuotosta annettu rakentaa? Ympäristösyillä sitä yritettiin torjua, vaikka kysymys on jo valjastettujen vesistöjen hyväksikäytöstä. Ja sieltä se noin 500 megaa, saattaa olla jopa enemmänkin, tulla säätövoimaa juuri silloin, kun sitä tarvitaan. Samoin sitten meidän pitäisi olla ehdottomasti kotimaisen energian puolella tukemalla suomalaista teollisuutta, metsäteollisuutta ja kaikkea teollisuutta, joka tuottaa sivutuotteena sähköä. Meillä on paljon tämä CHP-sähkö, kuten tiedetään, se yli 3000 megaa talvella on äärimmäisen tärkeä tälle kansakunnalle. Se on suorastaan elämän ehto. Tiedän jo tällä hetkellä, tänä päivänä minulla on 2 yrittäjää soittanut, he pistävät pillit pussiin talveksi. Ei heillä ole varaa semmoista sähkölaskua maksaa. Toisessa firmassa 3 kuukauden tauko, toinen menee nyt tauolle, työntekijät on lomautettu. En tiedä miten pitkäksi aikaa. Yrittäjä vain soitti ja sanoi, että nyt näin on tilanne. He pisti pillit pussiin alkavan talven ajaksi. Siis me olemme erittäin suurissa vaikeuksissa. Minua tavattomasti harmittaa, arvoisa puhemies, että tänä päivänä kuulemani ilmastopaneelin jutut tuolla hallituksen suuressa kokoushuoneessa tässä talossa, niin ne otti sydämelle kyllä todella pahasti. Siellä vain nämä samaiset ilmastoseireenit huutavat sitä totuutta, että pitää maksaa näitä maksuja miljardeja turhaan. Menisivät selvittämään vaikka Markku Ollikainen sille nuorelle perheelle, jonka sähkölaskun maksaminen vie lapsilta leivän suusta. Tai sille eläkeläispariskunnalle, joka joutuu sen talonsa myymään, kun ei ole varaa maksaa sitä ison talon sähkölaskua. Muuan eläkeläinen soitti minulle, että mitä hän tekee, kun hänen eläkkeensä on 980 euroa kuukaudessa ja hän joutuu maksamaan sähkölaskua 890 euroa kuukaudessa. 90 euroa jää sille laskujeni mukaan sille kyseiselle henkilölle rahaa sen kuukauden menoihin. Ja täällä me kuuntelemme joidenkin seireenien puheita siitä, miten ilmastopolitiikka pitää toteuttaa. Tämä ilmastopolitiikka, arvoisa puhemies, tänä päivänä se on valjennut mulle yhä syvemmälle se asia. Talousvaliokunnassa käsiteltiin tätä ennallistamispakettia. Siksihän sitä ajetaan sitä ilmastopakettia, saadaan se 20–30% Suomen metsistä suojeluun, joka on aivan itsemurhapolitiikkaa. Sillä tuhotaan Suomen metsäteollisuus tästä maasta kokonaan pois, ja metsäteollisuuden tuottama CHP-sähkö, sekin tuottaa valtavasti CHP-sähköä. Toimiva sellutehdas on valtava sähköntuottaja. Pohjois-Karjalan mittapuussa se tarkoittaa, arvoisa puhemies, sitä, että Joensuussa oleva Savon voimala tuottaa hieman vähemmän sähköä siinä vastapaineella kuin Uimaharjun sellutehtaan se kattila siellä. Sekin tuottaa sekä kaukolämpöä, teollisuusprosessiin lämpöä, että sähköä siitä samaisella CHP-kattilalla, samanlaisella, tosin isommalla. Ja sitten sekin selvisi tänä päivänä, ja samainen porukka vaatii vielä tämän Natura-alueet, ne 5 miljoonaa hehtaaria, nekin laitetaan suojeluun, ja sitten ne heikentämisalueet Natura-alueen ulkopuolelta. Siis onko todella niin tässä talossa, että me suojelemme tämän maan hengiltä? Ja nuo samaiset seireenit saa edelleen jatkaa sitä tuhoisaa lauluaan tämän maan teollisuuden tuhoamiseksi ja energiantuotannon kallistamiseksi niin kalliiksi, että siihen ei ole kuin yhteiskunnan varakkaimmilla ihmisillä enää varaa käyttää sähkölaitteita. Kyllä on ottanut tänä päivänä edustaja Hoskosen luonnolle todella pahasti. Ja sanoin kyllä, että milloin Markku Ollikaiselle sanoin, että oikaiskaa nämä väärät tiedot. Se on teidän minimivelvollisuus. On loukkaavaa, että Suomen eduskuntaan tullaan puhumaan täysin totuudenvastaisia tietoja, ihan kirkkainsilmiä, vaan huomautettunakin ei minkäännäköistä reaktiota. Ei minkäännäköistä katumusta. Niin arvoisa puhemies, oli pakko sanoa tämä, että ensi yönä saa nukuttua vähän paremmin, koska ei tällaisten tietojen jälkeen Suomen kansanedustaja voi olla tunteeton ja seurata tietoisena siitä, että minunkin lähipiirissä on paljon eläkeläisiä, lapsiperheitä, jotka todella ovat vaikeuksissa nimenomaan energialaskujen takia. Tämä on niin vakava asia, arvoisa puhemies, että jos Suomen eduskunta sulkee tältä silmät, niin mitä me täällä istumme sitten? Ihan hukkaan menee meidän aikakin. Toivon, arvoisa puhemies, että tähän puututaan Suomen eduskunnassa ja nimenomaan vaikka puhemiesneuvostossa tai missä tahansa, kunhan puututaan. Ei näin voi jatkua. Ja toivon, että tähän tällaisten väärien tietojen levittämiseen tässä maassa puututaan. Ei valtion kokouksesta palkkaa nostava henkilö voi ihan mitä tahansa puhua.
Kansanedustajalla on ehdoton perustuslaki 29 mukaan ihan selvä velvoite puhua totta, niin se pitää kuulua myös asiantuntijoille, jotka täällä puhuvat. Ei näin voi jatkua. Kiitoksia. — Edustaja Laakso, olkaa hyvä. Arvoisa